Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Netflixin Senna-minisarja. Kyseessä on siis elämänkerta-sarjasta yhdestä kaikkien aikojen legendaarisimmista kilpakuljettajista Ayrton Sennasta. En ole vuosikausin enää seurannut formuloita, mutta aikanaan on kyllä tullut jännättyä jokainenkin kisa, varsinkin silloin Häkkisen ajolla tai Räikkösen alkupääuran aikoihin. Silti mä tykkään kyllä katsoa paljon formula-aiheisia leffoja tai sarjaa tässä tapauksessa. Ja mikä olisikaan parempi aihe formulasarjalle kuin Ayrton Senna. Ja kaikki ne dramaattiset käänteet uran aikana. Oikeastaan suorastaan ihme, että Sennasta ei ole tehty muuta kuin dokumentteja. Mutta ehkä ihan hyvä, että nyt sitten vihdoin on tehty myös ihan elokuva, tai siis tästä sarja. Eli tämmöinen fiktiivinen näytelty teos. Tämä sarja siis kertoo Ayrton Sennasta ja se näyttää heti alussa sen faktan, että Ayrton Senna kuoli onnettomuudessa formulakisoissa. Eli se ei edes yritä pitää tätä asiaa salassa tai piilotella sitä, vaan se kertoo se heti alussa. Mutta sitten mennään oikein menneisyyteen ja nähdään pikkupoikka Ayrton, joka leikkii ajamista, aloittaa karting-uran nuorena poikana, haaveilee pääsystä F1:iin. Nähdään, miten hän menee Formula Ford-sarjaa ajamaan ja miten sitten oli Sennan seuraava etappi kartingin jälkeen. Hän siirtyi Formula Ford-sarjaa, sieltä tuli mestaruutta, paluu Brasiliaan, kilpauran lopetus. Hän oli lopettamassa kilpauran. Hän oli, että kyllä tämä riittää. Hän halusi elää perhe-elämää. Mutta kisat ja ajaminen vie sitten mennessään. Ja se on semmoinen kunnon kuskin veri, mikä vaatii takaisin auton rattiin. Sitten lopulta myös sinne Formula 1:iin. Joten jos nyt tietää Sennasta pätkääkään, niin yllätti ehkä, että hän ei oikeasti ollut lopettamassa uransa. Sitten me nähtiin F3 mestaruus ja sitten suunta sieltä kautta F1:iin ja se mistä itse tiedän eniten. Ja sitten nähdään legendaarinen määrä näitä legendaarisia formulakuskeja. On Ayrton Senna, Alain Prost, Nelson Piquet, Keke Rosberg, Niki Lauda. Pyörähtää tai mainitaan siellä Schumacherit ja muut kaikki mahdollisetkin, jotka näihin aikoihin on sitten formuloissa ollut. Ja itse asiassa sarjan kakkosjakso vasta mainitsee nimen Senna, koska Ayrtonin oikea nimi on Ayrton da Silva, ja hänen isoisänsä oli nimeltä Senna, ja Ayrton alkaa sitten käyttämään F3-urallaan tätä Senna-nimitystään, ja tämä on jotenkin jännä, että tässä on tehty tämmöinen vähän twisti siitä sukunimestä Senna. Se jää vähän laimeeksi. Sitä ei oikein pohjusteta hirveästi. On vaan semmoisia, että kun joku sanoo häntä da Silvaksi, niin sitten joku toinen korjaa, että hei, se on nykyään Senna. Ja sitten se oikeastaan siinä. Se, miksi hän otti sen, niin sekin jäi vähän ohimennen maininnaksi vaan. Tässä puhutaan paljon Sennan tulisesta luonteesta, ajamisesta, voiton halusta ja siitä, millainen kuski hän on todella paneutunut kuski. Hän halusi tietää paljon siitä tekniikasta ja hän yritti saada aina autoaan paremmaksi, kun toiset kuskit lähti aina kisojen jälkeen kotiin. Se loppui siihen. Varikkotiimi, kaikki lähti pois ja sitten alkoi vapaa, mutta Senna halusi aina
parantaa autoa heti seuraavaa kisoja varten, ja se oli mielenkiintoista. Ja tässä on myös paljon juttua Sennan suhteista, avioliitosta ja tämmöisistä asioista, ja miten ne ei kaikki aina toiminut, koska formulat oli tärkeä asia hänelle. Sitten on tietenkin mukana Senna ja Prostin kisat, miten nämä taistelee mestaruudesta samassa tallissa. Ensin he on vastakkain, sitten he joutuu samalla talliin, ja miten sitten siinä 8889 tallikaverusta välit alkaa rakoilemaan pahemman kerran, aletaan taistelemaan siitä, kumpi on se kovempi kuski, ja tää tosi niinku mielenkiintoista, ja nämä niinku formulakaudet jatkuu aina tiukempana ja tiukempana taisteluna Senna ja Prostin välillä, kun taas sitten tämä F1 johto laittaa kapuloita Sennan rattaisiin yllättävän paljonkin. Ja sitten lopulta, spoilereita tässä vähän nähdään, että Senna ja Prost oli jonkunlaisia myös ystäviä, sen jälkeen kun Prost oli siis lopettanut kisaamisen itse asiassa. Ja sitten mitä mä haluan vielä mainita on se, että vikajakso on oikeastaan vähän niin kuin iso tikittävä kello. Ja näyttää, mitä kaikkea tapahtui silloin Imolan kisassa 94. Ja se vikajakso on kyllä todella surullista katsottavaa. Ja niin kuin, sitä vaan odottaa sitä Sennan onnettomuutta, mikä tulee. Ja kyllä niin kuin, ei tätä kuivisilmin kyllä katso. Että aikamoinen. Puhutaan sitten vähän näyttelijöistä. Gabriel Leone näyttelee Ayrton Sennaa ja sopii mun mielestä todella hyvin tähän rooliin. Ja Matt Mella, joka näyttelee Alain Prostia, on just oikeanlaista karismaa tähän niin kuin pahiksen rooliin. Sopii tosi hyvin. Kaija Scodelario näyttelee Laura Harrisonia, joka on tämmöinen Sennan reporterikaveri tai tämmöinen, joka kirjoittaa Sennastakin myös melko kärkkäästi, mutta on tämmöinen paikallinen, niin kuin he on molemmat niin kuin vähän sieltä samoilta suunnilta, ja vai oliko tämän Lauran mies no jo kuitenkin sieltä niin kuin Brasilian suunnilta molemmilla oli niin kuin taustoja, niin tosi hyvä tämmöinen tuttu takaveri Sennalle. Patrick Kennedy näyttelee Ron Dennistä, legendaarinen pitkäaikainen McLarenin tallipäällikkö, joka on ehkä isoiten tallipäälliköistä esillä tässä sarjassa. Toki Frank Williams on myös jonkun verran, ja häntä näyttelee Steven McIntosh. Ja itse asiassa sitten taas Arnold Viardin näyttelee F1-pomoa, Jean Marie Paltresea, ja hän on myös tämmöinen niin kuin sarjan iso pahis niin sanotusti, eli hän on aina vastustamassa Sennaa tavalla tai toisella, ja mun mielestä Arnold Viardin sopii mahtavasti tämän Paltresen rooliin. Palestre. No joo. Ja Sennan vanhemmat on myös isossa roolissa. Heidän näyttelijänsä Susanna Ribeiro ja Marco Ricca vetää myös tosi hyvät roolit. Ja niin kuin, he on tärkeänä aspektina koko tämän sarjan ajan. Onhan tässä lukuisia muitakin niin kuin hahmoja. Sennan sisko, veli, useimmat tyttöystävät, vaimo, jota Sennan elämässä riitti. Paikoitellen tämä sarja hyppii vähän liikaa, jättää jopa vuosia väliin, tai no kun formulasta puhutaan, niin formulakausia väliin. Se keskittyy niihin tärkeimpiin tapahtumiin, mutta silti niinku, se on niinku ärsyttävää, että esimerkiksi yhden kauden aikana nähdään 1, 2 tai 3 kisaa, niistä pieniä pätkiä, niitä tärkeitä hetkiä, mutta sitten niinku se kokonaisuus jää vähän uupumaan. Että vähän enemmän oltaisiin voitu vielä keskittyä siihen formulaan. Silti tämä on tosi hyvin tehty sarja. Lavastus on mahtavaa, puvustus toimii, tulee hienosti mieleen kasarit, ysärit, tunnelmat varhaisempaakin. Musiikki toimii tosi hyvin taustalla. Itse asiassa se niinku
score, sit tulee paikoitellen mieleen jopa Hans Zimmerin Dark Knight-trilogian musiikit. Se on paljon semmoista tyylistä, vähän semmoista Zimmermäistä musaa. Ja muutenkin äänimaailma toimii tosi hyvin. Formulat, paljon näitä niin autoja, kisoja, niin se on tosi hyvin toteutettu ja niin kuuluukin olla. Ja myös esimerkiksi sen takia kuuluu olla, että tämä on Brasilian kautta aikojen suurin TV-sarja. Se on 170 miljoonaa budjetti, joten kyllä nyt odottaakin, että kaikki on vimpan päälle kunnossa. Oikeastaan sarjassa on kaikki vimpan päällä kunnossa. Mulla oikeastaan tuu hirveästi muuta sanottavaa, sanottiko, että se hypitään vähän liikaa vuosien yli. Yhdessä jaksossa käydään läpi tosi monia asioita ja ajanjaksoja ja vuosia, ja se on se asia, mikä ehkä on niinku huonoin tässä. Muuten tämä on todella mahtava sarja. Mä tykkäsin tosi paljon. Tämä imas oikein niinku otteeseen. Mä halusin katsoa tämän tosi nopeasti, mutta mä taas säästelin pikkuset. Ei halua kaikkia jaksoja katsoa heti. Tässä on vaan 6 jaksoa. Niin ei niinku heti halua niitä päästä, vaan haluan vähän säästellä, koska tämä oli niin todella hyvä. Mä tykkään siitä, että tämä on myös brasilialainen sarja. Mä en ole katsonut brasilialaisia sarjoita ikinä varmaan. Niin tämä on tosi mielenkiintoista, että tämä on niinku autenttinen. Siinä puhutaan Portugali tosi paljon, toki myös englantia, siinä on paljon englantilaisia hahmoja. Ja tämä on vähän myös suunniteltu isommalle yleisölle, niin totta kai myös englantia puhutaan. Mutta sitten on sitä Portugalia myös, mikä niinku auttaa sen, että saa niinku sieltäkin yleisöön mukaan. Ja tietty brasilialaiset, Senna oli brasilialainen, joten se on niinku iso asia. Ja mun mielestä kaikki toimii muuten, paitsi ehkä se hyppelyjuttu. Joten mä annan arvosanaksi täällä. Joo, ja se ehkä se Sennan kuolema, sitä ei näytetä siinä näytetään niinku TV-ruudusta ja näin, spoileri, mutta olisi voinut vähän ehkä vielä enemmän sitä niinku näyttää. Mutta silti tämä on niinku ehkä hyvällä maalla myös tehty, että sitä, no joo. Mä annan arvosanaksi 9/10. Mä siis tykkäsin oikeasti tästä tosi paljon. Laita he kommentteja. Onko sä nähnyt jo tämän Senna-minisarjan? Jos oot, mitä mieltä olit siitä? Tykkäsitkö? Et? Miksi et? Tai onko se semmoinen, että sä aiot katsoa? Kiinnostaako sitä? Onko se edes kuullut tällaisesta sarjasta? Entä seuraatko sä formuloita? Tai ootko joskus seurannut? Tai onko sulla edes mitään tietoa, kuka oli Ayrton Senna? Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheesta. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä
Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia LEFFAHULLU saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli LeffaHullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.